Moikka ja tervetuloa tähän MIFin iltapäiväwebinaariin tällä kertaa. Meillä on äärimmäisen kiinnostava teema. Me puhutaan tunneälyn ja tuottavuuden sidossuhteesta tai miten tunneäly vaikuttaa tuottavuuteen, ja voidaan sen tietysti ajatella myös toisinpäin. Mutta meillä on vieraana täällä Kari Mattila. Kari, tervetuloa. Kiitoksia. Ja sun kanssa olisi asiasta tarkoitus keskustella, mutta ennen kuin mennään siihen, niin kerro vähän, että minkä kautta miten sä oot päätynyt tämän teeman ääreen ja miksi se innostaa sua? Mä oon ensin tehnyt tätä työtä vähän vahingossa. Joo. Ja sitten noin 25 vuotta sitten rupesin lukemaan kirjallisuutta tästä ja sitten törmäsin aika äkkiä Daniel Golemanin tunneälyyn ja sitten sen jälkeen se on ollut pelkkää vuoristorataa alaspäin, että aina vaan syvemmälle ja leveämmälle ja kokeilemaan ja niin edelleen, että sieltä se on lähtenyt ja sitten mä oon käyttänyt sitä ja harjoitellut sitä ja testannut sitä ja niin edelleen kaiken näköisissä ympäristöissä. Ja siksi voi sanoa, että sulla on jonkinasteista rintaääntä myös kertoa nyt sitten tai keskustella tästä asiasta asiantuntijan roolissa. Näin voisi sanoa, kun mä oon sukeltanut sinne tunneälyyn niin syvälle, että mä en pelkästään ole käyttäjä, vaan mä oon myöskin fasilitoidien kouluttaja ja mä oon niin perehtynyt useisiin työkaluihin ja yli 20 erilaista testiä tehnyt ja käyttänyt työkaluja tuhansia ja tuhansia ihmisten kanssa, satojen organisaatioiden kanssa. Joo, no mutta hei, tervetuloa, ja tämähän on äärimmäisen sikäli ajankohtainen teema, että tietyt asiat nousee työelämässä, niin kuin tavallaan niiden näkyvyys nousee isommaksi, ja tunneäly on ehdottomasti tällä hetkellä se, jota oikeastaan jo koko ajan voimistuu. Et se on oikeastaan alkoi sellainen 3-4 vuotta sitten keskustelu tästä, ja nyt tuntuu siltä, että tunneälystä haluavat todella monet puhua, ja meidän ehkä tavoitteena tänään on, että ei pelkästään puhuta, vaan yritetään tuoda siihen vähän jäsentyneempää näkemystä, että mistä on kyse. Ennen kuin me mennään sisältöihin, niin te webinaarin osallistujat te voitte myös ottaa osaa tähän meidän väliseen keskusteluun, tosin chatin kautta. Eli jos teille nousee kysymys tai kommentti tai huomio, niin laittakaa se kirjallisesti chattiin, me saadaan se näkyviin tähän meidän eteen ja pysähdytään sitten sopivalla hetkellä, otetaan teidän kysymys käsittelyyn ja pyritään parhaan osaamisemme mukaan siihen vastaamaan. Ja ajan puitteissa. Joo, katsotaan sitä sitten lopuksi, jos niin pankki räjähtää, että jossain välissä sitten sitä rajoitusta. Toivottavasti näin käy. Yes. Meillä on teema, eli meillä on niin kuin agenda tähän iltapäivään. Haluatko kertoa vähän, mitä ajattelit tästä, kun te niin kuin tätä agendaa muokkasit? No siis musta on tärkeintä, että kaikki ymmärretään, että kuinka paljon se loppujen lopuksi vaikuttaakaan, koska puhutaan niin kuin tosi isosta asiasta. Ja sitten tietysti se, että mihin se perustuu. Koska mulle itselleni, mä oon sen verran insinööri, että mä tarvitsen aina sen tieteen sinne taakse. Joo. Ja vahvat asiat, niin että mihin se sitten perustuu. Ja sitten vähän tietysti, että kun ihmiset nyt uhraa sitä aikaansa keskellä kaunista helteistä terassipäivää, ei kun perjantaita, niin saisi jotain vähän vinkkejä ja näkemyksiä siitä, että mitä tässä niin kuin ihan arjessa oikeasti tapahtuu. Että niin kuin tämän kautta voitaisiin niin kuin lähteä purkaa tätä. Joo. Ja mä itse olen vähän sitä mieltä, että niin kuin intuitiivisesti se yhteys tunneäly ja tuottavuuden välillä on kohtuu ilmeinen. Että niin kuin se ensimmäinen ajatus on, että joo, en ole eri mieltä, varmasti vaikuttaa. Joo. Mutta miten osoittaa se, onkin sitten se oikeastaan tenkkapoo, että hetkinen, että joo, varmaan sitä tarvitaan, mutta miten paljon ja millä tavalla ja onko tässä niin kuin raakaa faktaa, että miten se vaikuttaa. Niin miten sä niin kuin vastaisit tällaiseen epäilyyn tai epäilyksen niin kuin puolikkaaseen epäilyyn? Musta se ei ole epäily, vaan se on tervettä kriittisyyttä. Ja silloin täytyy niin kuin aina katsoa sitä, että jos me otetaan joku organisaatio, jonka kanssa tehdään töitä, niin poikkeaako se sen elinkaari tämmöisen tunneälytyön jälkeen siitä, mitä se on ollut aikaisemmin ja mitä se on alalla yleensä. Et jos siihen tulee merkittävä poikkeama, niin silloin sillä tunneälytyöllä on ollut vaikutusta. Tämä on niin semmoinen empiirinen todiste siihen asiaan. Ja totta kai sitten on tieteelliset tutkimukset, joita on sitten tuhansia ja satoja tuhansia varmaan tällä hetkellä jo. Okei. No pystytkö avaamaan jotain empiiristä, konkreettista keissiä sitten?
vaikka kuinka monta, mutta otetaan nyt tähän vaikkapa 3 kappaletta, jotka on sitten vähän eri toimialoilta. Okay. Niin siihen mä oon nyt ottanut 3 erilaista, joista yksi on semmoinen perinteinen teollinen organisaatio, jolla on elinkaarta yli 60 vuotta. Joo. Okay. Sitten on asiantuntijaorganisaatio, jolla myöskin oli elinkaarta jo 10 vuosia. Okei, eli siis vakiintuneita toimijoita. Vakiintuneita toimijoita, joilla on ollut niin kuin tietty pelikenttä. Joo. Ja sitten on tämmöinen vähän tuoreempi yrityskeissi, jossa kuitenkin taustalla oli sitten iso vakiintunut kansainvälinen toimija, Shell, jolla voisi kuvitella, että heidän omasta bisneksestään on jotain käsitystä jo. Ja miten siellä sitten tämä paketti niin kuin meni kokonaan uusiksi. Eli 3 täysin erilaista maailmaa. Jos mä ajatellaan sitä teollista yritystä niin kuin ihan ensimmäiseksi siinä, Joo. niin liikevaihto on ollut vuosikymmeniä suurin piirtein samalla tasolla. Kapea niseen tuote, liikevaihto samalla tasolla. Ja siellä on niin kuin, vähän niin kuin tullut se ajatus, että tämä menee näin, tämä pyörii näin, ja tässä tulee se tietty tulos, ja tämä on niin kuin tässä. No sitten toimitusjohtaja vaihtui. Joo. Ja toimitusjohtaja sitten halusi tukea siihen kasvuun ja kehittymiseen. Ja kysyi, että mitä voidaan tehdä. Ja hän itse asiassa osallistui yhteen tämmöiseen tunneälykeskusteluun. Ja sitten hän koki, että tässä voisi olla jotakin. Ja me lähdettiin tekemään töitä sitten. Ja vakiintunut pelikenttä, niin kuin suorastaan uskomattoman vakiintunut. Ja sitten kuitenkin, kun lähdettiin tekemään töitä, niin aika äkkiä lähti tulemaan kasvua, jota ei selittänyt mikään ympäristötekijä. Okei. Ja se kasvu oli merkittävä, koska se kasvu oli noin 80% muutamassa vuodessa. Mä tiedän, että tähän tullaan varmaan vielä vähän myöhemmin, mutta mitä te tarkalleen lähditte sitten tekemään siellä organisaatiossa? Me lähdettiin kaikessa yksinkertaisuudessaan ihan ensimmäiseksi selvittämään sitä, että millaiselle vuorovaikutukselle, millaisille tunteille, millaiselle yhteistyölle, millaiselle ajattelulle se organisaation toiminta perustuu. Ja kun me puhutaan vuorovaikutuksesta, niin sitten pitää sukeltaa sinne taakse, että mitkä ohjaa meidän vuorovaikutustapoja. Ja miten me voidaan kehittää meidän vuorovaikutustapoja. Pidetään se autenttisuus yllä, mutta mietitään, että mitä mä teen. Ja vähän niin kuin toi lastenpsykologiassa sanotaan, että älä koskaan sano lapselle, että älä juokse, koska lapsi kuulee sanan juokse. Pitää lapselle sanoa, että seis, jolloin se toimii. Että me niin kuin tavallaan ruvetaan rakentamaan sitä kommunikaatioa ja viestintää sitä kautta, että se oikeasti toimii vaikuttaen oikealla tavalla. Ja tähän me keskityttiin. Hyvin yksinkertaisia asioita, mutta koko porukka. Hyvä. No mitä sitten tämä asiantuntijaorganisaatio? No se oli, mun tekisi mieli sanoa siinä, että se oli jopa niin kuin, pelottavan helppo. Okay. Koska lähtötilanne oli semmoinen, että siellä oltiin oltu niin kuin tuskassa ja puserruksessa 10 vuotta. Ja piti saada jotain muutosta aikaiseksi. Kerro mulle vähän, mitä se tuska ja puserus tässä organisaatiossa oli kysymys siitä, että oli niin kuin ohjattu tiukasti taloudellisesti. Okay, eli ainoa ohjaava tekijä oli euro. Niin, eli klassinen management-kielellä Management, joo. Ja nimenomaan oli ohjattu niin kuin sitä kautta. Joo. Ja sitten niin kuin siellä todettiin, että kun tämä ei tuota tulosta kunnolla, että ei pärjätä niin kuin toimialalla, eikä kasveta, vaikka olisi tilaa kasvaa. Että miksei ja mitä tälle voidaan tehdä. Ja sitten lähdettiin jumppaan sitä asiaa, että mistä siinä on kysymys. Ja tämä on niin kuin mun historiassa niin kuin yksi nopeimpia käännöksiä, mitä on tapahtunut. Että tässä on nyt taloudelliset tulokset näkyy meillä tässä, että 2 vuodessa liikevaihto yhtäkkiä hyppäsi 50% ylöspäin. Ja liiketulos nousi 7%, joka on toimialalla kohtuullisen pieni, 21, joka on aivan niin kuin top 10%. Ne on hurjia numeroita. Mutta samaan aikaan vielä kaiken lisäksi asiakastyytyväisyys nousi ja henkilöstötyytyväisyys nousi. Ja mikä kiehtovinta, 50% liikevaihdon kasvu ja henkilöstön määrän kasvu 3%. Joo, toi on hurja. Tietysti asiantuntijaorganisaatiossa se on mahdollista monesti, koska se niin kuin kapasiteetti on ehkä vähemmän rajoja. Joo, juuri näin. Joo, näin. No mutta entäs sitten tämä tietysti suuri ja kaunis Shell, mikä kerron lisää siitä? Royal Dutch Shell, joo. Eli siinä oli kysymys siitä, että luotiin uusi liiketoimintapaikka pystyyn, joo. Ja sinne oli sitten heidän
hirvittävällä massalla on pystytty laskemaan, että minkä näköiset volyymit saadaan aikaiseksi siihen liiketoimintapaikkaan. Mutta sitten kun se johtaminen muutettiinkin toisen näköiseksi kuin se perinteinen huoltoaseman johtaminen. Ja nimenomaan vielä sinne, että se puhutaan johtajuudesta, eli miten ihmisiä kohdeltiin. Ja lopputulos oli sitten se, että mentiin niin kuin myymälämyynnin, joka on se katteentekijä huoltoasemalla, sehän ei koskaan se polttonesteemyynti, vaan myymälämyynti. Niin myymälämyynnin tavoite ylitettiin 120%. Ei päivässä eikä 2, mutta 4 vuodessa. Eli mentiin niin kuin aivan pelikentin ulkopuolelle. Siellä oli muitakin huimia lukuja. Polttonesteemyynti, joka Shellillä on tärkeä, ylitettiin 70%. Eli saatiin sitä ihmisvirtaa, eli asiakkaat halusivat tulla paikan päälle, koska he kokivat, että heitä kohdellaan tietyllä tavalla. Ja se oli se paketti, joka sinne rakennettiin, ja se rakennettiin se kulttuuri. Näissä kaikissa on kysymys kulttuurista hyvin pitkälle läpi koko organisaatio. Meinasin siitä just nostaa, koska sä puhuit tuossa aikaisemminkin johtajuudesta, kun helposti tämä se niin kuin intuitiivinen mieleyhtymä, että okei, että se on se esihenkilö tai organisaation johtaja, joka varmasti on tosi tärkeä, että miten hän muuttaa omaa käyttäytymistään tai miten hän alkaa muuttaa organisaatiota omilla hyvillä ominaisuuksillaan, mutta sä tykkäät puhua siitä niin kuin johtajuudesta, niin avaa vähän enemmän sitä, eli organisaatiokulttuuri, miten sitä kerro vähän enemmän siitä. Joo, mä puhun aika paljon siitä, ja puhutaan niin kuin monessa muussakin paikkaa, että meillä on 2 eri maailmaa. Meillä on asioiden hallinta ja meillä on ihmisten johtaminen. Ja nyt se ihmisten johtaminen on se johtajuus. Ja itse asiassa näillä asioiden hallinnalla voidaan tehdä töitä sen eteen, että laatuvirheet pysyy kohtuullisen pieninä, mutta näillä tehdään se tulos täällä ihmisten johtamisella. Ja täällä on se pelikenttä, missä sitä jälkeä saadaan aikaiseksi. Ja tämä toimii aina, kun on enemmän kuin yksi ihminen mukana. Joskus se toimii jopa yhdellä ihmisellä. Okei, joo. No, sä tuossa aloituspuheenvuorossa sanoit, että sä oot niinku hyvin syvään ja laajasti tutkinut tätä teemaa. Niin onko jotain sellaisia viitekehyksiä tai tutkimuksia, jonka varaan näitäkin varmaan projekteja, missä olet ollut mukana, niin on niin kuin rakennettu tai jonka päälle on rakennettu sitä kehittämistyötä? Tutkimuksia on paljon ja sitten on myöskin ollut mukana tekemässä muutamaa tämmöistä meta-analyysiä, jossa on niin kuin yhdistetty jopa satoja tutkimuksia ja katsottu, mitä sieltä tulee. Ja sieltä tulee ihan selkeä todiste siitä, että tunneälytyöllä saadaan vaikutusta aikaiseksi. Mutta sitten meillä on ihan meidän ikioma Nokian entinen johtaja J.T. Bergqvist, joka on myöskin tutkinut sitä pelikenttää, että miten se maailma rakentuu. Ja hän on kuitenkin väitellyt, että jonkinnäköinen arvosana. Siellä on jonkinnäköinen tieteellinen tausta siellä varmasti on kyseessä. Ja nyt niin kuin esimerkiksi ihan, jos mä ajatellaan vaikka ihan niinkin yksinkertaista asiaa kuin 4 hengen tiimi. Niin me ruvetaan pyörittämään, että miten se niin kuin menee eteenpäin, että minkä näköisiä erilaisia funktioita, erilaisia tuloksia siellä saadaan aikaiseksi. Niin sitten kun me ruvetaan katsoa sieltä, että jos siellä on semmoinen niin kuin tylsä ilmapiiri, että se porukka on uupunut, niin sieltä saadaan ihan eri tulokset aikaiseksi kuin mitä on silloin, kun on normisuoritus. Jos mä ajatellaan, että normisuoritus on se, että kaikki tekee sen 1 tason tai 100% tason. Mitä työnkuvauksessa vaaditaan. Niin. Eikö niin, että puhutaan 1 tasosta, niin 4 ykköstä tekee se tiimin kokonaissuoritus on NS1. Eikö niin? Että se on hirveän helppo. Mutta sitten kun katsotaan, että mitä sitten, jos sinne tulee niin sanotusti vähän pilaantunut omenajoukko. Eli jollakin on paha olla, niin silloin se niin kuin hapantuu. Samalla tavalla, jos siitä porukasta joku innostuu, niin heti kun sieltä yksi innostuu, se nousee sitten 1 vähän ylöspäin, niin se koko porukan suoritustaso nousee. Usein vielä käy sitten silleesti, että itse asiassa että joku muukin vähän rupeaa innostumaan, jolloin se vielä kertaantuu se teho. Mutta tämä on niin kuin se pelikenttä, joka sieltä rakentuu. Eli tässä mallissa niin kun se suoritukset on kertoimia toisilleen. Eli se vaikutusarvo on kerroinarvo. Vaikutusarvo on kerroinarvo. Mä heitän tähän ihan nopean kommentin, että kun me ajatellaan urheilukisoja, kun tässä nyt on tulossa jotkut kisat tuolla Pariisissa, niin jos Suomen joukkueesta joku tekee alkuvaiheessa huippusuorituksen ja saa mitalin, niin todennäköisyys, että se muu joukkue pärjää odotetuksia paremmin, nousee merkittävästi. Koska se tarttuu se fiilis siellä. Mutta samalla tavalla tarttuu sitten se negatiivinen fiilis. Ja tästä on niin kuin tutkimustietoa jopa siitä, että jos on niin kuin, semmoinen niin kuin yleinen paha latistuva fiilis,
niin se myöskin menee läpi organisaatioon. Ja siihenkin löytyy itse asiassa ihan niin kuin looginen ajatus, että jos se on joku, joka niin kuin, että ei tästä tule mitään, niin sehän jakaa sen huonon olonsa muiden kanssa. Ja ei pelkästään, että se jakaa sen huonon olonsa, mutta se varastaa muiden aikaa. Ja sitten kun meidän aivot, tunnealu on iso aivojuttu, ja mä oon niin siihen sukeltanut kanssa aika syvälle. Ja kun meidän aivot on ensisijaisesti rakennettu huomioimaan uhka, jos joku tulee sanoa, että tästä ei tule mitään, niin me ei oikein voida sille mitään, että meidän aivot rupeaa niin kuin vähän miettimään, että onko tässä mahdollisuutta, että tämä ihminen on oikeassa. Ja sitten kun me lähdetään siihen, että me otetaan se tunneäly sinne pelikenttään mukaan ja oikeasti panostetaan siihen, että mitä siellä saadaan aikaiseksi, niin asiantuntijatiimi, jota tuossa äsken käytettiin esimerkkinä, niin siellä pystytään niin kuin jopa tuplaamaan tuottavuus ilman, että tulee lisää uupumusta. Ja niin hullu kuin se onkin, niin jopa ihan fyysisessä työssä, jos tulee se innostus ja tulee se merkityksen kokemus, niin sielläkin se tuottavuus nousee mitattavasti. No tarkoittaako tämä nyt sitä, mä vähän tartuin tähän niin kuin negatiivisuuden tarttumiseen tai huolen paljon isompaan huomioarvoa meidän aivoissa. Mutta tarkoittaako tämä sitä, että niistä ei sit saa puhua tai että niin kuin, sä et voisi tuoda tällaisia huolia tai huomioita esille? Vai miten? Juuri toisinpäin. Ne nimenomaan pitää puhua ja siivota pois. Koska se, mitä ei ole puhuttu, mitä ei ole työstetty, niin se pyörii täällä. Se on täällä alitajuisena. Vähän niin kuin karrikoidusti sanottuna, että jos joku sanoo, että me ei varmaan saada nyt bonuksia tänä vuonna, niin kohta kaikki rupeaa miettimään, että mitenköhän mun käy, jos mä en saa bonuksia. Mä olin suunnitellut sen meidän perheen etelämatkan niiden bonusten varaan. Se avain on asioiden käsittelyssä. Avain on asioiden käsittely. Jos se Karin valitus, se aina se Kari valittaa sieltä vaikka tästä bonusasiasta tai se, että tämäkin asia, tätä ei ole järjestelmällisesti mietitty ja muuta, niin se kysymys ei ole se, etteikö Kari saa valittaa, vaan kysymys on siitä, miten se käsitellään se valitus ja miten se työstetään yhdessä, että päästään. Ja siinä tullaan juuri siihen johtajuuteen. Kun olen itse käyttänyt tunneälyä aika paljon tuolla omissa töissäni, niin mä oon myöskin käyttänyt tunneälyä esimerkiksi niin kuin bonusmatkalla silleesti, että siis bonusten näkyväksi tekemisessä. Niin, että meillä on ollut vuosibonus, mutta sen vuosibonuksen muodostumista on käyty läpi joka kuukausi. Ja jos joku kuukausi on jääty jälkeen, niin sitten on niin kuin todettu, että hei, nyt me ei tsempattu kunnolla, että ensi kuussa tsempataan vähän lisää. Ja sitten päästään takaisin sinne. Ja sitten kun tulee se seuraava kuukausi ja me ollaan takaisin radalla, niin se koko porukka niin se vaan innostuu lisää, että tästä mennään eteenpäin. Eli se on niin kuin se juttu juuri siinä, että niin kuin mä sanon, että kun meillä on pieni hiekanjyvä kengässä, niin se on parempi ottaa heti pois, ettei tule rakkoa. Joo, koska musta tuntuu, että aika monessa organisaatiossa on tunnistettu tämä ihan luontainen juttu, että se niin kuin huoli leviää ja se aiheuttaa pahaa mieltä ja niin kuin vie niin sanotusti pallon, niin kuin katseen pois pallosta ja fokus, jolloin helposti organisaatiossa on vaan se, että niin kuin pitää olla sellaista, niin kuin, vaikka tilanne olisi kuinka huono, niin pitää aina puhua positiivisesti. Ja niin kuin, että meidän kielenkäyttö täytyy olla positiivisesti, että ei voi tuoda, mutta tämä sun viesti on se, että ei, vaan meidän pitää kyetä puhumaan kaikista asioista, mutta tärkeintä on se, että me kyetään, että meillä on niin kuin se askel eteenpäin tai näkymä siitä niin kuin positiivisuudesta sitten niin kuin ongelmakohdan käsittelyn jälkeen. Nyt niin kuin me ehkä asetan sanoja sun suuhun. Sä hyvin ajattelet sen. Se on, nimenomaan juttu on siinä, että me usein ymmärretään positiivisuus väärin. Että me ajatellaan vaan, niin kuin, että kaikki on hienosti ja kaikki on kauniisti. Kun positiivisuus on sitä, että meillä on ratkaisu tähän ongelmaan. Tai me halutaan ratkaista. Ja joskus me todetaan, että hei, meillä on tämmöinen ongelma, miten me porukalla ratkaistaan tai että me päästään eteenpäin. Ongelmia ei vältetä ollenkaan, vaan me ne hoidetaan heti pois. Ja se positiivisuus on se, että se asia saadaan hoidettua. Ja siinä tarvitaan sitä johtajuutta, siinä tarvitaan sitä tunneälyä, jotta se porukka saadaan kävelemään, kun joskus tulee se epäilyksen alho itse kullakin erilaisissa tilanteissa, niin saadaan se porukka käveleen sieltä epäilyksen alhosta, että tästä tämä lähtee nousuun. Joo. Me vähän nyt poukottiin pois tästä niin kuin mallista. Haluatko avata jotain nyt tästä J.T. Bergqvistin kaavasta? Ota siihen vielä se viimeinen, Eli nimenomaan se pointti on siinä, että
että silloin kun päästään tuommoiseen flow-tasoon, niin sieltä tulee niin kuin ihan käsittämätön se teho, koska se porukka tukee toisiaan. Ja kun mä tarkoitan, että tukee toisiaan, niin se ei tarkoita, että tuuppaa toisiaan eteenpäin, vaan ne auttaa jokaista niin kuin pääsemään paremmin eteenpäin, ja sitä kautta se tulee. Mutta kaikki nämä, jopa normisuoritus, se on tunne. Tämä on business as usual. Eli kysymys on aina tunteesta. Eli me ollaan täällä ihmispuolella, ne prosessit, rakenteet, niin ne ei tuota tunnetta, mutta tämä ihmispuoli tuottaa tunteen. Ja kysymys on siitä, että miten me niitä tunteita käsitellään, miten me niitä tunteita viedään eteenpäin. Koska sitten yksi riski on aina, että me jäädään johonkin tunteeseen kiinni. Ja varsinkin, jos se on se pelko-uhkatunne, niin se tuhoaa tuottavuuden. Joo. Tämä on nyt tällainen tulkinta tai tulee tällainen slogan mieleen. Kerro, mitä mieltä on se, että niin kuin tunnetyö tai tunneosaaminen on tunnetyö on avain ihmisten potentiaalin avaamiseen tai saamiseen esille. Joo, ostan hyvin. Omassa ajatuksessa oli jotenkin järkevämmin muotoutunut, mutta suusta tuli oudosti ulos. Ehkä täytyy vielä hiukan miettiä. Yes. Okei, no mutta hei, tämä on yksi näkökulma. Mikä sitten niin kuin, pystytkö avaamaan vielä siitä vähän näistä, näistä tapauksista, missä olet ollut, mitä siellä sitten tapahtuu siellä organisaatiossa? Tämä, tietysti johdon sitoutuminen on yksi ja organisaatiokulttuuri on toinen, mutta mitä nyt sitten, kun näet tätä, avataan tätä organisaation potentiaalia, niin mitä siellä nyt sitten tapahtuu? Okei, voin. Mä sen verran tartun tuohon, kun sanot johdon sitoutuminen, niin kaikkein tärkeintä on se, että se ylinjohtaja sitoutuu myös tähän. Okei, eli kuitenkin siellä on tämä, että siellä on se ylinjohtaja on tietyllä tavalla se keskiaikaisen armeijan viirin kantaja. Hänen pitää kantaa sitä viiriä ja häntä ammutaan edestä ja takaa. Se on niin kuin se perus. Et siinä mielessä se niin kuin myös henkilöityy vahvasti. Kyllä, aina. Aina se henkilöityy. Mutta sitten jos me katsotaan niitä paketteja siellä, että jos me otetaan sitten esimerkiksi sieltä tiede, ja me otetaan se niin kuin managerointi, tavallaan se asioiden hallinta, niin vaikka me kuinka katsotaan niitä, niin jotenkin meiltä aina jää jotain piiloon. Et se on niin kuin se iso juttu. Ja kun me katsotaan, että mitä täällä niin kuin menestyvissä organisaatioissa on tapahtunut, niin okei, jos vaikka mietitään, että miksi Ukraina ei kaatunut 3 päivässä, vaikka kaikki vähän epäilee, että se kaatuu 3 päivässä. Niin sehän ei tullut siitä, että niillä olisi ollut paremmat aseet, vaan niillä oli se tunne. Me ei anneta periksi. Ja sen tunteen voimalla he niin kuin pärjäsivät siinä ensimetreillä. Epätoivoissakin näyttävästä tilanteessa. Joo. He päättivät, että tämä on uhka, mutta me emme anna periksi. Et se oli niin kuin se yksi semmoinen selkeä pelikenttä. No sitten jos me ajatellaan urheilua, niin tietysti tämä meille kaikille rakas jääkiekko, miksi Kurre aikanaan sai jotain ihmeellistä aikaiseksi. Ja miksi siihen tarvittiin Kurre? No Kurre toisenlaisen lähestymistavan, jota muun muassa Jalonen on sitten hyvin vahvasti käyttänyt. Että tavallaan, että saadaan se ihmisten tunne sinne vahvasti mukaan. Ja saadaan ihmiset tunnetasolla tähän myöskin menemään. Ja tunteisiin liittyy, ja kaikki organisaatiopakettiin liittyy myöskin uskallus tehdä asioita. Mä en käyttäisi termiä rohkeus, mutta uskallus tehdä asioita välittämättä siitä, että aina ei välttämättä onnistu. Että olennaista on se, että onnistuu vähän yli puolessa tapauksissa, ja silloin pärjää paremmin kuin kolikoheitossa. Tätähän on kritisoitu voimakkaasti se, että urheilu, metafora ja varsinkin nyt sit niinku näitä menestyneitä urheiluvalmentajia ja niiden oppeja tuodaan yritysmaailmaan ja pidetään niinku sitä mieltä, että ne toimii. Ja siinä on paljon on sellaistakin koulukuntaa, joka kritisoi sitä voimakkaasti, että se konteksti on hyvin erilainen. Mikä sun näkemys on tässä nyt sitten niinku tämän tunnetyön tai tunneälyn näkökulmasta? No kun mä oon itse toiminut opettajana, mä oon toiminut urheiluvalmentajana, yritysvalmentajana ja vaikka mitä. Ja joka kerta siellä on samanlainen. Johtajana myös. Siis ja johtajana myöskin, joo. Siis parhaimmillaan oli 350 asiantuntijaa alaisena. Niin joka kerta siellä on se samanlainen aivotoiminta taustalla. Ihan aina. Et me ollaan sama eläin, on se konteksti. Me ollaan ihan se sama tyyppi ja me ollaan yllättävän lähellä toisiamme, vaikka meille kulttuurit hioo erilaisia ulkonaisia käyttäytymismalleja. Tämä on niinku se perussetti, että meidän aivot toimii samalla tavalla. Että okei, sitten on
erityisryhmiä, joita autistisia olen, toimii vähän eri tavalla. Mutta niin tämä tunnepaketti toimii samalla tavalla. Aina. Sillä ei ole mitään merkitystä, mikä se konteksti on. Sen takia mä otin noin 3 täysin erilaista toimialaa tuohon. Niin mä tosiaan otan ne esille tähän. Niin tavallaan. Ja nyt tässäkin, että okei, rakastan tätä kommenttia, jolla Sir Alex Ferguson kertoo, että kun he olivat Mestarien liigan loppuottelussa puoliajalla, ja he olivat 2-0 tappiolla. Ja mitä hän teki pukukopissa? Hän meni pukukoppiin, jossa oli aika hiljasta. Kaikki odotteli hirveätä mekkalaa. Ja hän totesi sieltä, että tiedättekö, että te kyllä osaatte tämän, mutta tämän ottelu voittaa se, kumpi haluaa tätä enemmän. He voitti 3-2. 2-1 ja 1-0. Okei. Itse jalkapalloa tykkään seurata. Puhut varmaan Bayern Munich vasta. En muista mennään yksityiskohtiin, mutta olennaista on tarinan opetus. Se pointti oli siinä, että hän ei ruvennut tarttumaan managerointipuolelle, vaan hän tarttuu ihmispuolelle. Ja tämä on se olennainen pointti siinä. Juuri näin. Ja Richard Bransonhan sanoi, että pidä huolta työntekijöistä, niin kyllä ne pitää huolta asiakkaista. Eli, ja ihan kohtuullista tulosta myöskin hän tekee eri bisneksissään, että tämä on niinku se selkeä. Mutta se, mikä sieltä just jää niinku piiloon sitten sekä sieltä niinku taloudellisen tuloksen että tutkimuksen takaa, niin on se, että mitä siellä arjessa tapahtuu. Ja se on se olennainen juttu, että miten ne kohtaamiset, vuorovaikutukset arjessa tulee. Ja siihen tarvitaan niinku sitä harjoittelua ja työkalua, jotta me saadaan se oikeasti toimivaan niin, että siinä arjen kohtaamisessa yksinkertaisessa tilanteessa se ihminen kokee, että joo, muhun luotetaan, mä osaan, mua arvostetaan ja nyt me tehdään tämä. Joo, ja mä kuvittelisin, että tietysti se varmaan lähtee tästä lipunkantajasta, niin kuin tuossa äsken sanoit, mutta sehän varmaan pitää, nyt tulla varmaan organisaatiokulttuuriin, että se pitää olla kaikilla tasoilla, kaikkiin suuntaan, että sinne rakennetaan sitä arvostavan vuorovaikutuksen kulttuuria näissä. Tutkimukset kertoo aika paljon sitä, että Harvard Business School on tutkinut tätä, että olennaista on se, että organisaatiossa on yhtenäinen kulttuuri. Se on se tärkeä juttu. Okay. Ja että ihmiset ymmärtää, mikä se kulttuuri on, ja he ovat tulleet siihen kulttuuriin. Se on, niin kuin, se on se iso kuva. Ei tarvitse olla arvostava, kunhan se on niin kuin yhteisesti sovittu. Se on yhteisesti sovittu ja se on yhteisesti toimiva. Joo. Ja tämä on se tärkeä juttu, että jotta se toimii, niin sen johtajan pitää tuntea itsensä ja hänen pitää olla aito itsensä. Mutta sitten jos niin tehdään, niin kuin tehtiin iso flippi esimerkiksi GE, Jack Welch veti sitä 20 vuotta ja kasvatti 4000% yritystä ja niin edelleen. Ja 2001 yrityksen pörssikurssi oli muistaakseni $65. Ja sitten sinne haluttiin tämmöinen dynaaminen, tehokas johtaja, joka pistää tämän koneen kuntoon. Siis Jack Welchin jälkeen. Jack Welchin jälkeen. Tämä herra Immelt, yes. Joo. Niin. Ja 2007 pörssikurssi oli $23. Okei, ja mitä tapahtui? Koska nyt johtajan ajatus, mitä pitää tehdä ja miten pitää toimia, oli täysin ristiriidassa siihen, miten se GE 400 000 ihmistä oli 20 vuoden aikana kasvanut. Aivan, okei. Siellä olisi voitu tehdä muutoksia, mutta olisi pitänyt tehdä se kulttuuri huomioiden. Joo, okei. Että jos halutaan lähteä tekemään kulttuurimuutoksia, halutaan isoa kasvua, niin pitää ymmärtää, mistä ollaan lähdössä ja miten se muutos saadaan aikaiseksi. Joo. Kaikkea voidaan muuttaa. Ihminenhän on äärimmäisen niin kuin mukautuva eläin ja meillä on hyvin plastiset aivot, että se ei ole se ongelma, mutta pitää ymmärtää, missä ollaan ja mihin ollaan menossa ja miten se polku kuljetaan. Okei, joo. No, pystytkö sä avaamaan myös, mua kuitenkin kiinnostaa se, että jos nyt niin kuin mietit, että meillä on kuulijana joku toteaa, että no okei, tämä on aidosti tutkimisen arvosta asia ja tämän mun organisaatiosta tämän eteen pitäisi lähteä tekemään töitä, niin miten nyt sitten lähtee liikkeelle? Tai niin kuin, mikä on sitten, nämä on niin kuin, sinänsä ihan innostavia ajatuksia, mutta miten se, niin kuin, kyllä tässä varmaan joku prosessi pitää olla. Kyllähän tässä prosessi pitää olla, ja nyt tekisi mieli sanoa, että niin kuin useimmille organisaatioille juuri nyt on se oikea aika ottaa koppia tästä, ja jos linjoilla on yhtään niin kuin tällä hetkellä vaikeuksissa olevan toimialan ihmisiä, niin vaikkapa rakennusala, niin nyt erityisesti kannattaa niin kuin pistää pikkasen paukkuja siihen, että panee sen omaan koneen sellaiseen kuntoon, että kun seuraava nousu tulee, joka tulee vuoden 2 päästä, jos ei nyt jotain uutta koronaa tai jotain muuta vastaavaa. Optimistit ajattelee, että syksyllä jo Optimistit ajattelee, että syksyllä nythän se oma kone pitää pistää kuntoon. Että sitten on niinku tavallaan erittäin kilpailukykyinen, kun se tilanne tulee eteen.
kyllähän se kaikki lähtee siitä, että sitten pysähdytään hetkeksi. Okei, ketä me ollaan, mitä me ollaan, missä me ollaan. Että siihen pitää panostaa pikkasen, ja siihen tarvitaan ulkopuolinen, koska silloin kun on siinä systeemissä sisällä, niin sitä kaikkia ei näe itse. Et silloin tarvitaan se ulkopuolinen, joka tulee siihen, että auttaa tunnistamaan, havainnoimaan ja tekemään sen näkyväksi, että okei, tämä on se meidän tilanne tällä hetkellä. Sitten sen jälkeen, että okei, mihin halutaan mennä. Ja sitten kun nämä kaksi tiedetään, että tässä ollaan, tänne halutaan mennä, sitten sen polun rakentaminen, siihen liittyvät mahdolliset valmennukset, kaikki muut tämmöiset, niin se on sitten aika helppoa. Mutta tilannekuva ensin. Puhut siitä tavoitteesta, että mihin halutaan mennä, niin sä puhut enemmän niin kuin organisaatiokulttuurin näkökulmasta, koska kyllä niin kuin tällainen taloudellinen ja markkina ja perinteisen strategiset tavoitteet yleensä osataan aika hyvin organisaatioissa. Osataan, mutta se missä useimmat strategiat, kuten Alahuhtakin totesi, että strategian ei tarvitse olla huippuhyvä, mutta sen toteutuksen pitää olla maailmanluokkaa. Ja tässä tullaan juuri siihen, että se onnistunut strategian toteutus vaatii sitä tunneälyn käyttöä, jotta siihen saadaan kaikki mukaan. Tämä on se olennainen juttu siinä. Ja silloin, jotta voidaan tehdä kohtuullisen hyvä strategia, niin pitää olla käsitys siitä, että mihin halutaan mennä. Ja se käsitys voi olla vaikkapa, että okei, 3 vuoden päästä meidän liikevaihto on kasvanut 37%, ja meidän liiketulos on kasvanut 1%. Eli ne voi olla kovia tavoitteita. Ne voi olla täysin kovia tavoitteita, joo. Että meidän liiketulos on kasvanut 1% liikevaihdosta 7% liikevaihdosta. Ihan täysin voi olla nämä. Ja sitten sen jälkeen kysymys kuuluu, että mitä me tehdään toisin, jotta meidän porukka pääsee siihen, kun me on vuosia tai vuosikymmeniä tehty näin, ja me ei ole päästy siihen. Niin, joo. Koska se on se jokainen, mikä vähänkin pitempään organisaatiossa on, niin kuin kysyä, että aiku kiva, me ollaan ensi vuonna 20% isompia ja tehdään näin, mitä me tehdään toisin. Joo. Ja tämä on se peruskysymys. Joo. Ja silloin kun jotain lähdetään muuttaa, puhutaan muutoksen johtamisesta, vaikka sitä ei kutsutaisi sillä termillä organisaatiossa, niin se vaatii aina tunneälyn käyttöä, koska muutos on tunne. Ja tämä on se niin kuin, mistä kaikissa on kysymys. Joo. No onko tässä jotain sellaista, mitä niin kun, mä puhuin tuosta prosessista äsken, niin olisiko jotain sellaisia askelia kuitenkin, tai niin kuin yksinkertaistettua prosessia, mitä sä voisit avata? Esimerkkiä, miten... Joo. No me on puhuttu aika paljon siitä johtajuudesta, eli ihmisten. Ja tämähän on se tärkeä, että ensinnäkin pitäisi niin kuin tunnistaa sen ylimmän johtajan ja ehkä johtoryhmän, vähän riippuu organisaation koosta, että minkä näköinen johtajuusmalli niillä on, mitä sieltä tulee. Joo. Koska jos me nyt otetaan niin kuin ihan ääriesimerkki, että jos meillä on äärimmäisen tämmöinen niin kuin kaverijohtaminen, että me ollaan kuin kaikki kavereita ja kellekään ei koskaan sanota mitään ikävää, niin sitten jos sellaisen kaverijohtajan, kumppanuusjohtajan pitäisi yhtäkkiä ruveta olenkin tahdittava, että okei, nyt Tauno, torstaina kello 16 toi pitää olla tuossa kunnossa ja ensi keskiviikkona tämä pitää olla tässä kunnossa. Niin siihen tulee niin iso ristiriita, että se kaatuu itteensä. Ja se henkilön oman johtajan persoonan muuttaminen ei onnistu niin helposti. Joo, okay. Eli meidän pitää ensin tunnistaa se, että mitkä on ne työkalut, mitä meillä on. Mitkä on niin kuin mahdollisuuden rajat. Mitkä on mahdollisuuden rajat, tai ehkä vielä paremmin niin päin, että me tunnistetaan, mitä ne on, jotta me osataan valita sieltä ne painotukset, jolloin me päästään sinne maaliin. Joo. Koska mehän on siis aina nippu erilaisia piirteitä. Joo, ja me on joskus vaan opittu erilaisista syistä käyttämään jotain tiettyä piirrettä. Mutta se voi olla, että kun me valitaan toinen piirre, otetaan se vahvemmin käyttöön, niin tämä homma rupeaa toimimaan ihan toisella tavalla. Edelleen sama ihminen, mutta niin kuin mä oon sanonut, että joskus aika isoinkin korporaatiojohtajan kanssa puhunut, että kun mä näen teissä niin monta ihmistä, ja sitten kun vastaus kuulee, että miten niin, no, sä just juttelit tuon sun lapsen kanssa, niin kyllähän sä olit niin kiedottu siihen pikkurilliin ympärille ihan täysin, että siinä ei näkynyt yhtään tiukkaa yritysjohtajaa. Niin, että me lokeroidutaan ja kavennutaan. Just näin. Joo. Että tämä on se tärkeä. Eli ensin tunnistetaan se, ja sitten sen jälkeen, että okei, tonne halutaan mennä, tuommoinen johtajuus meillä on, tuommoinen johtajuusmalli tehdään, mitä tälle tehdään, että me päästään tonne. Tarviiko meidän porukka jotakin tukea, että me päästään sinne? Eli ihan yksinkertaisia testauksia, mittauksia, kyselyjä, niistä lähdetään liikkeelle. Ja sitten ruvetaan rakentamaan se polku ja sitten tehdään tarvittavat valmennukset. Lähtisit sä kuitenkin silleen, että sä lähdet siitä, niin kuin, tai nämä sun kokemuksen mukaan, kun nämä prosessit, missä olet ollut mukana, niin lähdet sä kuitenkin ensin siitä niin kuin
ylimmästä ydinjohdosta liikkeelle, vai miten se? Mulla on aina 2 kohderyhmää, jotka mua kiinnostaa. Joo, okei. Josta se ensimmäinen on se ylinjohto. Joo. Koska ne luo sitä kulttuuria ja niiden lipsautukset. Se on myös kohderyhmä, jolla on erittäin vaikea myydä ideaa siitä, että mikä se, miksi pitäisi muuttaa, että ainakin saada se epäilys alulle, että se oma visio ei välttämättä ole ihan tarkin mahdollinen. Joo. Ja sitten toinen kohderyhmä, joka minua aina kiinnostaa, on jarrumiehet. Okei. Eli jarruhenkilöt. Kyllä, jarruhenkilöt. Eli tutkimusten mukaan niin noin 18% työyhteisön väestä on niitä, jotka pistää aika paljon kaikille uuden. Aktiivisesti vastaan, joo, pistää hanttiin. Ja jos mä saan sen johtajan ja ne aktiivisesti hanttiin pistävät mun ryhmään mukaan, niin sen jälkeen se muutos menee läpi. Ja tässähän on se yksi virhe, joka usein tehdään, kun puhutaan tämmöisen muutoksen läpiviennistä, on se, että otetaan nämä, kun nämä tykkää tästä muutoksesta, nämä on innostuneita. Joo. Ja silloin vaan niin kun se leviää vaan se kuilu niiden vastaanpistäviä ja edellä menevien välillä. Eli sä haluat etsiä ne vastarinnan kiisket ja ikävät ihmiset. Mä haluan etsiä ne vastarinnan kiisket ja mulla oli yksi vähän isompi projekti, jossa mulla oli 14 yksikköä eri puolilla Suomea. Ja joka kerta, kun mä menin, jokainen oli siis oma yhtiönsä, joka kerta kun mä menin sinne ja juttelin toimarin kanssa, ja sitten kun mä kysyin siitä toimarilta, että ketkä on nämä teidän vastarannan kiisket. Ja kaikki aina kysyivät, että miksi sä niitä haluat. Mä sanoin sen takia, koska mä haluan onnistua. Kaikissa 14 se muutos meni läpi. Ja mikä hienointa, niin suurin osa siitä muutoksesta tällä hetkellä yli 20 vuotta siitä aloituksesta on edelleen olemassa. Joo. Eli tavallaan tässä tullaan tuohon J.T. Bergqvistin teoriaan, jossa se 1,0,6 periaatteessa, ei periaatteessa vaan käytännössä tuhoaa koko. Eli se keskitytään siihen 0,6 eikä mietitä niitä ykkösiä tai 1,2 ollenkaan. Okei. Joo. Niin tällä me päästään siihen. Ja silloin kun me lähdetään tähän malliin, niin sinne porukalle tulee sitä ymmärrystä. Niin kuin se teollinen yritys oli esimerkki siitä, että sille porukalle tuli se ymmärrys siitä, missä on niin kuin kysymys. Ja tuli se turvallisuus siihen myöskin, että okei, nyt me tiedetään. Se vaatii vähän avoimuutta, mutta että me tiedetään. Ja sitten kun tulee se ymmärrys ja turvallisuus, sitten tulee luottamus siihen, että okei, me pystytään tämä tekemään ja meille tulee se suunta selkeäksi. Joo, eli tässä kalvossa, mikä osallistujallekin on siis ideana se, että tässä on tämä sama teollinen yritys, joka oli tuossa ensimmäisenä esimerkkinä. Ja tässä nyt on enemmän kuvausta niistä tekijöistä, joilla tämä muutos tehtiin. Joo. Todella hyvä. Mä muistutan vielä, että voi kysyä, jos herää kysymyksiä, nyt ei vielä ainuttakaan ole tullut. Jos herää niitä, niin me ilman muuta Karin kanssa pysähdytään, muuten jyrätään, kun höyryjunat tämän äärimmäisen kiinnostavan teeman äärellä. Joo. No, sä oot laittanut myös siitä asiantuntijaorganisaatiosta vähän enemmän tietoa, että mitä siellä tehtiin, niin kerro siitä lisää. Eli tässä on nyt niin kuin vähän tarkemmin avattuna se. Joo, no, niin kuin sanoin, kun se oli johdettu niin kuin hyvin talousorientoituneesti, hyvin tiukasti, niin siinä oli myöskin sitten, siinä oli tullut tämmöinen niin kuin niiden asiantuntijoiden itsen johtamisen vähättely tietyllä tavalla. Täysin piiloviestinä, mutta kuitenkin niin kuin se. Ja nyt me lähdettiin sitten niin kuin nostamaan niiden asiantuntijoiden luottamusta ja uskoa itseensä. Annettiin vastuuta, pyydettiin kehittämään, sovittiin yhdessä, kokeillaan, hyväksyttiin, että okei, tämä ei ihan onnistunut, ja kysymys kuului sen jälkeen, että mitä se tekisi ensi kerralla vähän toisin, jotta me saadaan parempi tulos. Ja sitä kautta lähdettiin rakentumaan niin kuin se semmoinen luottamus ja oman osaamisen kehittämisen polku. Ja sitten kun tuli tapa, niin sitten tuli se ennakoivuus sitten, että he näkevät, että näin tässä tulee tapahtumaan. Sitten siellä me tehtiin niin kuin, sille nauretaan vieläkin, niin kuin tosi radikaali ratkaisu, että 2 viikon välein, koska se oli riittävän iso organisaatio, 2 viikon välein katsottiin, että mitäs nämä kovat numerot näyttää. Okei, asiakaspalaute, talous, näitä katsottiin 2 viikon välein, ei edes kuukauden välein, vaan 2 viikon välein. Ja sitten kun ruvettiin vetämään trendiviivaa, niin ei se nyt tarvitse olla kuin 6-7, kun sitten rupeaa se trendiviiva tulemaan. Ja kun se toimii. Niin, että rupeaa tulemaan positiivinen kulmakerroin, niin sen jälkeen se rupeaa vaikuttamaan. No, monesti muutoksissaan käy helposti toisinpäin, vaikka tehdään oikeita asioita, tai uskotaan, että tehdään oikeita asioita, niin helposti siinä käy silleen, että siellä on se niin kuin aluksi pieni pudotus, eli trendi lähtee alaspäin, että meidän niin kuin kovat luvut lähtee heikompaan suuntaan. Onko tämä, ainakin tämä on mun kokemus
monesta tällaista. Ja tietysti se voi olla, että muutoksia ei ollut suunniteltu eikä lähdetty liikkeelle oikealla tavalla, mutta aika monesti tämä näkyy kyllä, että muutoksessa jollain tavalla se fokus unohtuu tai organisaation fokus kääntyy sisäänpäin ja palloja rupeaa putoilemaan. Tämä on tällaista tyypillistä. Se on tyypillistä ja se johtuu mun näkemyksen ja kokemuksen mukaan juuri siitä, että nyt tätä tunnepuolta ei ole käsitelty. Okay. Jolloin sillä porukalla on epäselvää, mitä on tapahtunut. Okay. Että nyt pitää tulla muutos, nyt pitää muuttua. Mutta niinku se, että miksi, miten, mitä se tarkoittaa juuri minulle. Ja. Mikä on minun roolini tämän paremman huomisen aikaansaamisessa. Ja. Nyt kun johdolta tulee, tässä on meidän uusi strategia ja muuttakaa toiminta tämän mukaiseksi. Ja. Mä vähän karrikoin, mutta en edes kauheasti. No et se hirveästi. Niin tavallaan se että mitä tämä nyt tarkoittaa, mä en tiedä. Ja silloin kun mä en tiedä, niin silloinhan niin se silmä rupeaa etsimään, että missä se karhu on tulossa. No miten se kuitenkin useimmissa, ja siis se vähän mun mielestä kuuluu asiankin, että ainakin niin kuin organisaation niin kuin omistajan näkökulmasta, niin omistajan kanssa määritellään, siis niin kuin hallituksen tehtävä on se niin kuin määritellään, että mitä se organisaatio tekee. Ja sitten johdon tai organisaation itse määritelmä, että no, miten me nyt sitten tässä vaikka missä bisneksessä hallituksen mukaan ollaan, niin että miten me se tehdään nyt, että miten me nämä niin kuin toiveet ja tavoitteet, omistajan tavoitteet toteutetaan. Niin monihan asia tulee annettuna. Et sä voi, tai sitten niin sit sulla täytyy olla todella hyvät perusteet, että miksi me tehdään täysin toiset, miksi esimerkiksi me ei olla enää niin kuin kehittymis- ja osaamisbisneksessä, vaan me ollaankin nyt vaikka bensakauppiaita. Joo. Niin se niin mikä sun näkemys on siitä siihen, että tätä turvallisuuden tunnetta tai tätä hämmennyksen tunnetta ei syntyisi? No okei, jos tehdään radikaali muutos, niin kuin nyt, Nokia Nokia oli hyvä esimerkki siitä, mutta silloin jos mä olin siellä suurin piirtein siellä omalla pelikentällä, vaikkapa osaamisen kehittämisen bisneksessä, mutta me tehdään siellä jotain tarkennuksia, niin silloin kuitenkin se, mä puhun tämmöistä kuin metaosaaminen, joka ihmisillä on, joka osaamisen kehittämisessä voidaan puhua niin kuin valmentamisesta ja kouluttamisesta ja fasilitoinnista ja niin edelleen. Se metaosaaminen on edelleen arvossaan, vaikka sitä käytetään vähän toisessa viiteympäristössä. Ja nyt tässä tullaan juuri siihen, että silloin sen johtajan pitää tuoda näkyviin, että teillä on kaikki se osaaminen, mitä tässä uudessakin mallissa tarvitaan. Me vaan mietitään vähän uudella tavalla, miten sitä käytetään. Eli nyt meidän pitää saada ne ihmiset näkemään se, että tämä ei ole heille uhka, tämä on heille nyt vaan pieni kohderyhmän viilaus. Ja tämä on se, missä se usein niin kuin ontuu sitten, koska me ilmoitetaan vaan, että okei, että nyt me ei olla enää ammatillisen koulutuksen pelikentällä, vaan me ollaan yritysten työelämäosaamisen kouluttamisen pelikentällä. Ja sitten tulee niin kuin se pelko, että okei, mitä tämä tarkoittaa, ja enhän mä ole tehnyt sitä. Kuitenkin kouluttaminen on samanlaista, substanssi voi vähän elää. Niin, eli se hallinnan tunteen ylläpito ja luottamuksen tunteen ylläpito, että siihen se fokus pitäisi olla. Siihen se fokus, että vaikka osa niistä tavoitteista olisikin annettu, että sulla ei ole mitään mahdollisuutta niin kuin vaikuttaa siihen itse tavoitteeseen tai siihen, että mitä me nyt niin kuin organisaationa ollaan, mutta sulla koet, että sulla on mahdollista vaikuttaa siihen, että miten me se nyt sitten tehdään. Joo, juuri näin. Tai näin mä sen sanotan nyt tässä. Joo, nimenomaan näin. Siis se pointti on siinä, että mikä on se, niin kuin se, miten mä tätä teen, milloin mä tätä teen, niin se on aina sen yksilön kuitenkin isolta osin päätettävissä. Joo. Täällä on kommentti kautta kysymys, ja mä luen sen. Eli tässä on nyt tehty olettamus, että tunneälykehittäminen korreloi suoraan liiketoiminnan tulokseen. Helposti herää kysymys, että mitä yrityksen markkinakehitys on ollut kyseisinä ajankohtina. Tämä on tällainen terve kriittinen kysymys. Tämä on äärimmäisen hyvä kysymys. Tätä mä kuulen aina, ja sen takia nyt noin 3 keissiäkin, mitkä mä tuohon otin, niin ne ovat kaikki sellaisia, että se toimialan trendit, tämä on niin tulokset on merkittävästi poikkeavia toimialan trendeistä, historiallisesta trendistä, eli tavallaan kun siinä ei ympäriltä ei löydy, ei tapahtunut ympärillä ei tapahdu sellaista, joka selittäisi tämän muutoksen. Joo, okay. Se on se olennainen pointti siinä. Joo, ja siis se on tyypillistä, että samalla toimialalla on hyvinkin erilaista taloudellista tulosta tekeviä tai suorituskykyä omaavia organisaatioita. Juuri näin. Siitähän itse asiassa Ossi Auran tiimi on tehnyt paljon tutkimustyötä siitä ja yrittänyt päästä siitä, että mistä nämä niin kuin huippusuorittajat, mitä siellä tehdään toisella tavalla tai mikä. Ja yleensä siellä se johtaminen nousee yhtenä avainteemana. Ja tässä on ollut niin kuin
yli 10 vuotta on tavallaan aineistoa. Joo. Viimeisimmässäkin pamfletissa, mikä itse asiassa tuli tänä keväänä. Joo, samaa on lukenut. Tähän voisi vielä niin kuin sillain sanoa, että on myöskin, ei lähdetä sukeltaan nyt kauhean syvälle siihen, mutta on myöskin ihan niin kuin case-tutkimuksia esimerkiksi niin kuin American Expressistä, jolla on 140 000 myyjää. Joo. Että miten se vaikuttaa, jos osa porukkaa koulutetaan tunneälyllä. Ja ne tulokset on ensimmäisen vuoden myynti, samanlainen myyntiympäristö, samanlainen porukka, toiset valmennetaan, toiset ei. Se valmennettu porukka myyntitulos ensimmäisen vuoden jälkeen plus 47%. Eli myöskin tämmöisiä niin kuin rinnakkaistutkimuksia on tehty. Joo, okei. Okay. Ja varmaan vaikutus on johtamisessa samankaltainen. Mä sanoisin, että johtamisessa jopa isompi. Niin, myyntiä on helpompi seurata. Joo. Tässä oli vielä viimeinen tavallaan se avaus, että ei pidetä poissa. Haluatko nostaa jotain tästä, niin kuin, tämä on tämä Case Shell, eikö niin? Joo, tämä on tämä Case Shell, joo. Ja tässä niin kuin ehkä se, kaikki lähti siitä, että niin kuin tosi paljon pistettiin paukkuja siihen, että ymmärrettiin, että mikä on se ydintehtävä. Että miksi se yksikkö on olemassa, mikä sen tehtävä on, mikä on se asiakkaan ongelma, joka ratkaistaan. Ja sitä niin kuin jumpattiin, sitä paukutettiin, sitä keskusteltiin. Uudet työntekijät kun tuli, niin sitä hierottiin niiden kanssa niin, että ne osasi niin kuin sen 3 päivän vappupileiden jälkeenkin, niin aamulla 5 aikaa, kun nyt kysyttiin, niin osasi vastata sen. Eli tavallaan, että se oma rooli ja oma paikka tulee niin kuin hirveän selväksi. Että se oli se ihan olennainen juttu. Ja jotta tätä tehdään, niin se on sitten sitä johtajuutta, että sitä jaksaa tehdä ja jaksaa vastata kysymyksiin ja työstää sitä porukan kanssa niin, että se menee eteenpäin. Niin se on ihan toisin. Niin kuin mä näen, että me, niin kuin johtamisperinteessä niin me ollaan opittu siihen, että johtaja saa vaatia todella paljon niin kuin numeroiden valossa. Mutta tämä on sitä vaativuutta, että vaatia sitä, että sun päivittäinen toiminta on perustehtävän mukaista. Melkein se, että numerot on jopa toissijaisia, vaan se, että onko sun käyttäytyminen ja vuorovaikutustoiminta sen mukaista, mitä me ollaan yhdessä määritelty. Eikö taas, tämä on tulkinta, tämä on niin kuin, onko väärä tai onko se epätarkka? Toi ei ole ollenkaan väärä, koska mun näkövinkkelistä niin tilanne on se, että numerot seuraa käyttäytymistä eikä toisinpäin. Vaikka ajatellaan, että jos me aletaan hyvät bonuspalkkiot, niin porukan käyttäytyminen muuttuu. Mutta itse asiassa niin, että se bonuspalkkiot ansaitaan hyvällä käyttäytymisellä. Eli aina näin päin. Mutta jos siitä huolimatta tämä on ehkä tuntuu väärä sana, mutta usein näkyy, että sitten kun iskee jonkinasteinen paniikki organisaatiossa, niin se default on se, että numerojohtamista. Vaikka melkein nyt tämän perusteella sanoisin, että just päinvastoin pitää tehdä, että jopa vähemmän numerojohtamista, enemmän käyttäytymisjohtamista, jos on tiukka paikka. Mun hyvä kollega oli mukana, kun Oulussa oli eräs tavaratalon yksikkö, joka sitten lakkautettiin. Joo. Ja hän kertoo sitä keissiä siinä, että kun velloi huut, että lakkautetaan, ei lakkauteta, niin myynti sakkas ja sukelsi. Ja hänet pyydettiin sinne mukaan, koska sitten yritys oli vastuullinen, eikä halunnut, että henkilöstö tulee paha olo. Hänet pyydettiin sinne mukaan, ja sitten niin kun hän tuli sinne, ruvettiin jumppaan sitä, että pantiin se numeroasia syrjään, koska sillä ei enää ollut merkitystä, koska oli vähän niin kuin jo tehty päätös, että se lakkautetaan. Ja nyt ruvettiin pitää huolta ihmisistä. Ja se viimeisen 3 kuukauden aikana se yksikkö teki myyntiennätyksiä. Koska nyt ihmisille he sai tukea ja se heidän tilanteensa selkeytyi ja he ymmärsi ja koki, että tämä ei ollut meidän vika, tämä oli jossain muulla tapahtunut väärin tehty arviointi. Eli vaikka niin kuin lopputulos oli, se loppuu tuohon päivään, niin siitä huolimatta tuloksia saatiin aikaiseksi. Joo, hyvä tarina. Täällä on vielä toinen kysymys. Joo. Kerrotteko vielä, miten tätä kannattaisi lähteä viemään eteenpäin pienessä muutaman työntekijän organisaatiossa? Mistä lähteä liikkeelle? Pienessä organisaatiossa tähän erityisesti kannattaa panostaa, koska tällä se vaikutuskerroin niin kuin näkyy niin nopeasti. Se on niin kuin se iso juttu. Ja haaste on tavallaan mittakaavassa pienempi. Mittakaavassa pienempi. Se on niin kuin, sen takia tavallaan, että ne tulokset nähdään niin kuin muutamassa kuukaudessa. Ja kaikki lähtee ihan siitä, että okei, soittakaa Tauno, että pysähdytään hetkeksi, otetaan sopiva oikea työkalu käyttöön ja sillä työkalulla kartoitetaan, että mitkä on ne yksilöiden
piirteet ja mikä on sen tiimin, sen ryhmän koheesio. Mitkä on ne kipukohdat siellä, jotka voi estää sen järkevän, tuottavan, tehokkaan toiminnan. Ja sitten kun me saadaan ne esiin, niin sen jälkeen sitten, mä otan ihan yhden keissin. Mulla oli tämmöinen tilanne, että mulla oli 9 hengen porukka, jossa johtaja koki, että tämä yksi tyyppi on hankala kaveri. Jokainen teki yhden tietyn testin, otettiin ryhmätesti, pidettiin 1,5 päivän purku. Ja siinä testin aikana tuli mulle ihan selväksi, että täällä on yksi henkilö, joka eroaa siitä porukasta. Oli yksi henkilö, joka oli sellainen, joka katsoi asioita vahvasti niin kuin riskien ja uhkien kautta. Ja ne muut oli semmoisia niin kuin opportunisteja, että kyllä täältä, että niin kuin, vähän niin kuin 17 teinipoikia, jotka on kuolemattomia ja kykenee kaikkeen. Ja tämä riskien ja uhkien kautta asiaa katsonut, joka oli siis yksi porukan nuorimpia kaiken lisäksi vielä, niin oli hankala näille muille, koska se aina esitti ikäviä kysymyksiä. Joo, klassista. Klassista. Ja nyt kun se saatiin näkyviin ja se keskusteltiin ja sovittiin pelisäännöt, niin se jengihän lähti liittoon ihan urakalla ja myöskin liiketoiminta lähti liittoon. Saman tien kun tavallaan se, niin kuin se kuormittava energia suli pois sieltä. Joo, ja niin kuin molempien puolien arvokkuus tuli parempaan hyötykäyttöön, koska riskien ja uhkien näkijä on äärimmäisen tärkeä sen arvioinnin, että mikä hyvä idea kannattaa toteuttaa ja mikä ei. Tai ainakin sen keskustelun käymiseen. Juuri näin, kyllä, ehdottomasti. Me aletaan olla pikkuhiljaa tämän niin kuin webinaarin siihen varatun ajan lopussa. Vielä on varmaan aikaa ainakin yhdelle kysymykselle, jos teiltä sellainen vielä tulee. Mutta muuten tämä keskustelu jatkuu. Tietysti meillä on X:ssä, se nyt ei ole maailman suosituin X, sanonpa sen suoraan, että niin kuin, sanotaan, että omat kommentit tulee kyllä hyvin esille. Ja sitten tietysti tästä tulee nauhoite reilun viikon päästä. Todennäköisesti ensi viikon loppupuolella tulee kaikille ilmoittautuneille, että jos esimerkiksi työkaveri on ilmoittautunut myös ja ei pääse, niin tulee nauhoite kaikille tästä webinaarista, eli voi palata tämän asian äärelle, ja jos jotain meni ohi puhelun tai muun takia, niin voi palata tämän asian äärelle. Mutta mä tässä vielä katson tuonne meidän, eipä ole kukaan kirjoittamassa chatissa, niin sitten me voidaan todeta tässä, että lämmin kiitos, Kari. Kiitoksia. Tästä äärimmäisen kiinnostavasta 45-minuuttisesta, ja meillä keskustelu jatkuu, eli jos tämä herätti sellaisen, että hei, että mä haluan niin kuin ainakin keskustella Miffin kanssa siitä, että mitä tukea tai miten tämän tyyppistä niin kuin tuloksekasta tunneälytoimintaa voisi lähteä kehittämään omassa organisaatiossa, niin me Karin kanssa ollaan sitten käytettävissä totta kai siihen. Ilman muuta. Mutta lämmin kiitos ja ihan mahtavaa iltapäivää ja toukokuun viimeisiä päiviä. Hellepäiviä. Joo, kiitoksia.